Ja tervetuloa jälleen kerran Alan Wake-jakson pariin. Tänään pelataan vähän pitempi setti, ellei kone kaadu ja kaikki tilttaa. Katsotaan mitä tapahtuu. Nyt en kyllä taas muista missä mä oon. Ai niin, tähän se tilttas tää kone viimeksi. Go to the Coal Mine. Tuolla ylällä mä kävin, mutta se tilttas. Joten mä tiedän mitä siellä on jo. Hetkö tämä hyytyy tämä jätkä? Elää nyt saatana taas. Hei, miksi mä en ottanut autoa? Vittu, pakko jostakas. Mä en lähde ilman autoa mihinkään. Hyppyy. Ja hyppyy. Juoksen nyt saatana. Mä haluan tuon. Kyllä tää ukko jumala. Katoppa, niin mä oisin tietenkin ollut melkein perillä juoksu. Ei! Kannatti hakea auto. Yeah, shit! Mitä tapahtuu? Visitor parking. Mitä? Tuossahan se kaivos on. Ovet kiinni. Täällä mitään kaivos. I was early. I was supposed to meet the kidnapper at noon in the main building. Checkpoint. The coal mine was quiet. It was a museum now. Checkity, check, checkity. Museum entrance. Museolle sisäänpääsyä täältä. Mitä nyt? Tätä vitu videota. Mitä ei näy? Enter, enter. Aha. Nyt näyttää pahalta kuin ase tässä. Wait, where the hell are you? Change of plans. You know where Mirror Peak is? It's a big mountain north of where you are. You follow the path from the mine. Miks mä pyörin ympyrää? There's a lookout point there. Ei, tästä pääse mihinkään. I'm through being jerked around by you. You wanna see your wife alive? Cause if you do, you better watch what you say to me. Täällä on mitään. Do we understand each other? What? I wanna talk to Alice. Yeah, voiks tosta mennä niinku... Läpi vaan. Hello? Hello? Mitä sä huuat, saatana, hullu? I had to get to Mirror Peak. No näinhän sinne pääs. What the fuck? Ui saatana, saatana. Huu! Toi oli paha. Vittu. It was close. Maybe closer than ever before. Sydänkohtaus. Mitä täällä on kaikkea hyllyt pursua? Vittu mitä, ja termostapulloon. Leave the building. Miks mä painoin sitä? Pääseeks tuolta pois? Äkkiä sinne. Mä en tiedä onks mulla kiire. Manuskript. Moljua. Hei, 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 mitä? Mitä tämä on? Mikä tämä on tämä juttu? Miksi mun pitää ottaa uusi revolveri? Eikö tää vanha toimi? Potaa sitä revolveria sitten! Oi saatana, mitäs nyt? Ei, nyt mä kuolen, nyt mä en saa yhtään, mulla on jotenkin sellainen lukkohet päällä. Ei saatana ninjat! Mä kuolen. I'm gonna die! Nyt! Ei! Ei tästä tuu nyt mitään! Ensimmäinen ukko ja mä kuolen siihen. Miten tämä on jotenkin ruosteessa? En oo pelannut pitkään aika. Lattaapas nyt se pyssy. Mikä käveleekö siellä joku jo? Ei mä näe omia taas. Noni. Antaa tulla pääs. Tärts. Luovutaan nyt heti saalla. Mistä se tuli? Vaihe patterit saatanaan siihen vehkeeseen.
Oh shit! Miks nää on näin nyt jotenkin vaikeata? Joku on vaihtanut... Huhhuh. Herran jumala. Mikä nyt on hätänä? Tää vittua. Miksei räjää? Hei, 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 hei. Nyt. Mitäs nyt? Mitä täällä... Hyi saatana vittu! Mikä se on? Miks näitä lentelee? Ei jumalauta. Pakko niitä panoksia ottaa. Nyt lataa sitä pyssyä. Lataa pyssy, ota panos. Kaikki on täynnä. Mitä mä täällä teen? Tuolla kiiltelee. Harakka juoksee kiiltävän perään. Mikä? Flashbang! Täältä pitää jatkaa ihan selvästi eteenpäin. Kunnon läpyrinttiseikkailu. Mitä? On vähän semmonen pukeutuminen, että... Ai! Mikäs tuo? Ei mikki taas näin. Mitä? Mikä täällä riehuu? Tuolla kotelossa paukkuu. Kiipä! Mitähän tuolla olisi ollut? Musta tuntuu jotenkin, että mun ääni ei kuulu. Mä siirrän mikkiä vähän lähemmäs. Nyt pitäisi kuulua ainakin pikkusen paremmin. Miks mä tänne tulin? Miks mä haluan avata tän? Hyi saatana ansa! Fuck! Tää oli huono juttu. Todella huono juttu. Oh no! Minä menin ansaan! Täältä asti, ei saatanaan saa. Ihan oikeasti. Kiipeä ehdottomasti sinne katolle saatan. Nyt mennään vauhilla. Tuolta tulee äijä, tuolta noin. Katolla ukko, kuole. Se kuoli sinne. Näin tää pelataan tää kohta. Näin tämä pelataan. Fuck you! Next! Sit haetaan vähän panoksia. Nyt tulee niitä paskaosia, lentelee pitkiinsä. No niin, tullo. Kuole jo. Ah! No! Batterit loppu kesken. Sit se toinen palikka, tämä. Noi. Sit juostaan tänne, harakat kiiltää. Mitä? Näinkö mä semmosen nuolen tossa seinässä? Ei. Kaksi flashbangia, sit juostaan tänne. Täällä lentää jotain palasia. Ei kun ne mustalaiset tulee nyt. Sieltähän ne tuli. Ei oo muita. Sitten tuolla hyrrässä alkaa pyörimään palikat. Sinne ei kyllä kannata mennä. Sinne kuoltiin, mutta mihin tästä nyt sitten pitää mennä, jos ei mihinkään pääse? Tonne eteenpäin se näyttäisi. Oh no. Kylläpäs kolisi. Kai sinne on pakko mennä. Jos avaa tästä, niin ei tipu sinne. Okei. Noi, eka pala. Onks täällä lisää? Ilmeisesti. Hajosko se?
nyt. Ei pitäis olla enempää. Ainakin mun tietäkseni. Mennään sinne. Hämärää. Aha. Tänne ei varmaan kannattaisi mennä. Mulla on jotenkin ihan semmonen fiilis, kun on nimittäin 1, 2, 3. Pitääks tonne mennä? Toi virta pitää varmaan saada jostain pois, koska sähkö menee tossa. Mä en tiedä miksi musta tuntuu, että tonne pitää mennä. No. Tsekkaillaan. Miksi se näytti tota? Mä arvasin, että se pitää. I had to find a way to avoid electrocution. Niinpä saa sähkö pois päältä. Miksi tällä voi ajaa? Checkpoint. No. No. Drifting. Noi räjähtää ihan varmaan jos niihin ajaa. Turn off the power. Satana. Heittiks joku mua jolla? Heitti. Heittipä hyvinkin. Ai! Pakko mennä autoon. Etpä saa mua autosta. Lalalala. Siihen kuoli. Vähän hankalasti jäi toi auto. Juoksepas nyt. Oh, checkpoint. Mitä toi on? Flarekun ammo. Ei tulis mieleenkään ampua jollain Flarekun. Mistä sen tuosta? Nyt on virrat pois. Checkpoint. Haluatko mun? Miks mun auto kärryää? Onks tää jotenkin hajoamassa vai? Ei, mä vi... Mitä? Ai! Lentää aapuuva! Aapuuva! Oi no no! Ei toimi lamput! Perkele! Nyt on paskaa! Porukka ihan sikana! Ei saatana on saatana! Tää hajous tää auto, tää ukko ei enää... No way! Motherfucker what? No! Mitä mun pitää tehdä tossa? Miks tää auto savuaa? Miks tästä on hajonnut valot? I don't like. Nyt on paha. Mulla palaa valot vielä, jos meneis tätä kautta. Täpöllä vaan. Perille asti suoraan vaan. Kuole. Sit ulos. Juokse. Ei vittu, tuli eteen tää äijä. Oho, Flarekan. Pelastiks Flarekani mut vahingossa? Äkkiä ylös. Ovi kiinni, laitais ovi kiinni. Haa, checkpoint. Mulla on Flarekani käytössä. Tuleeko porukka? Vähän mä olin ovella. Täpöllä vaan. Sinnepähän jäi. Nyt siellä ei ole pihassa mukaan kettä. Mutta mitä minä nyt teen sitten? Pääseekö tonne ylös jostain? Mihin pitää mennä? Kuu askelmia. Tiedä. Ei saatana, joka paikasta. Tää on tää parempi taskulamppu, niin joo. Oli joo parempi.
Huhhuh. Vähän patteri. Ammu! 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 Lattaa. Nyt ei hätä. Alright. Mitäs tää? Pattereita. Ammuksia. Kyllä vieläkin askelmia vaan kuuluu. Mitä? Ukko ei kävele. Mitä tää jätkä säätää? Jätkä vaan pysähty! Checkpoint. Nyt. Sehällä! Mitä? Siinäkö kaikki? Ei voinut olla. Mitä tuolla lukee? Trust no one in dark. Kopinoita kuuluu. Mihin nyt? Mihin pitää mennä? Siis mitä helvettiä? Mä tulin tosta ovesta. Pitääks mä päästä jotenkin tonne ylös? Ui, vitun tuoli. Kauheita narinoita. Mun kuulokkeet on edelleen ihan täysillä. Trust no one in the dark. Pitääks tää niinku ampua? Climb! Tossa on rappuset, jumalauta. Hyvä, onneksi huomasin vahingossa. Ha! Menihän sinä tikkaat. Miten mä en taas näe mitään? Täällä on kahvipannut. Juo kahvia, niin jaksit juosta. Mä oon ihan turhaan kerännyt noita manuskriptin palasia. Tää kone tilttasi pyyhki kaikki mun manuskriptit, helvetti. Mitä? Pääsee katolle. Jostakin kyllä kuuluu. Pahemman luokan kolinat. Joku korkokenkä Jack siellä kolistaa. Hui vittu! Oh no! En sano mitään. Miksi minun pitää painaa tätä nappia? Miksi minun pitää mennä ja painaa täältä tätä nappia? Avaakset on portin tosta. Näköjään. Voiko ikkunasta hypätä? Ui saatana. Perkele kun on vaarallisia ääniä. Oho, täynnä batteritkin jo. Nythän on hyvä tilanne. Mitä täällä tapahtuu? Aseessa on panoksia ja tortsit on valmiina ja gangbangia on tuossa ja power company equipment. Ei kyllä taitaa olla tuo suunta oikea. Voiko tuolla ajaa? Drive. Ei. Ei voi ajaa. Miksi täällä on taas näitä lähen... Checkpoint. Mitähän näistä tapahtuu, jos näille ei tee näin? Mitäs tämä ei säädä? Musta tuntuu, että niistä nousee kauheita monstereita, jos näille ei tee näin. On pakko siis tehdä. Mut mä en halua tuhlata pattereita tohon. Aha. Missä on Flaregan? Yes! Just niin kuin olin suunnitellut. Hieno.
Ei auttanut. Ei ois pitänyt käyttää vielä! Ei ois pitänyt vielä! Fuck! Mikä on gangbang? Miten sitä käytetään? Miten käytetään sitä? Pitone! Heitä gangbangi! Woo! Holy shit! Tämä vaikenee tämä peli koko ajan vaan. Oli kyllä ihan... Nyt ollaan muuten lähellä kaivosta varmaan. Pyörii tuo piste tuolla kartassa helvetissä. Eikä olla. Ei mitään tietoa. Nyt on checkpointin paikka. Mikä tuo? Ei mitään. Mitä sen tuo? Taas näitä pisteitä, pakko olla jotain arvokasta lähellä jossain. En luota keneenkään pimeässä, nyt on muuten pimeä kohta. Nyt tulis... Nyt tulee paha kohta, kun saa näitä flashbangeja. Mähän sanoin. Katsiinko noihin käyttää vielä flashbang? Vaan 3. Aika pahoja. Tää suojaa tää jätkä. Räjähä jo! Ei, miksei kuollu? Fucker, mä en nää sitä! Missä se on! Ne voi vittu, nui helppo on kohta. Sitten kuolin. Voiko tää olla totta? Ja tää jätkä ei jaksa. Oisit juonut sitä kahvia, kun mä oon kerännyt niitä pulloja koko peliin tässä. Sinne minä menen, saatana tulkoot paskat. Käytetään sitten vaikka tommonen flashbangi tältä, koska mä sain täältä 3 lisää kuitenkin. Voitolle jäähän joka tapauksessa. Noni, sitten tulee karvaperseet. Kuulkaapas 4! Äsken oli vaan 3! Ei kuollu. Yksi selviytyi. Sinäkö mut äsken tapoit? Vähän on saman näköinen meininki! Etpä tappanu enää! Ladata ase. 6 flashbangia ja panosta löytyy. Ja mikäs tämä? Termospullo on kaiken avain. Tuolla on pakko olla checkpoint. Älä tipuu! Hullua! Tämän termospulon takia riskeeraan henkeni. Vittu näitä termospulloja. Nyt mä en usko enää liikkua, että ei pääse pois. Mä arvasin! Ei jään jumi, huhhuh. Tän tosta uskaltaa jo tiputtaa. Kauhea natina. Tuolla on nappula. Hirveästi panoksia. Checkpoint. Mitään koko ajan saa tavaraa vaan lisää. Ei mahu enää. Onks mä ollut niin pro-pelaaja, että... Jää näin paljon kamaa yli. Valo. Joo. Haulikko. Okei. Hyvästi. Ai niin tuo valo. Ne ei pysy kauaa päällä. Mähän sanoin! Se tuli suoraan turn on. Nyt tulee äijää perkeleesti. Ei tullu. Pakko tulla! Mähän sanoin! Nyt! Missä se oli? Mä en nää. Kuolikse? Ei. Vittu kun meni hukkaan paukkua. Sikana! Kannattaaks näillä nyt ammuskella täällä? Oli aika ahas tilanne jotenkin. Kerkisikö sillä latat? Ei. Lataa.
Ai saatana vittu! Hui! Siinä pängi. Otappa se! Huhhuh, kuumottaa jo. Joo, valotkaan ottanut yhtään mitään. Missä täällä mennään? Takana ja eessä ja sivulla. Nyt on perseestä. Nyt on perse kohta! Pakko päästä kaikkien taa. Mä arvasin tuo. Mä tappas nyt sitä pyssyä. Päähän kyllä kannattais ampua eikä jalakaan. Nyt on paljon termospulle! Kaks. Juokse! Wuh! Noi on siistejä noi vitun flashbangit. Mitä näillä tekee näillä... Kertokaa nyt jumalauta mulle kommenteissa, mitä näillä tekee näillä termospulloilla, kun minä en tii. Kas. Nyt tulee porukka taas. Oliko tämä semmonen samanlainen houkutusmökki tietenkin? Ärrä. Miks et sinä sokaistu? Ihme jävä. Lataa, lataa. Täällä oli panoksi. Shotgunni ammu. Vieläkö tulloo? Jotenkin tuntuu vähän semmoselta epävakaalta olo täällä mökissä. Ei tännekään tekis mieli mennä. Nyt ei oo suunnasta mitään tietty. Täältä me tultiin, kun täällä oli näitä lampuja. Jatketaan eteenpäin. Ei tää jätkä ei jaksa juosta kauan, ei kannata tuhlata henkeä. Varmaan kannattais laittaa näitä lampuja. Pitääkö nämä kaikki lamput saa päälle? Ei. Kuinka monta vittua? 10 000 ukkoa! Siinä on pojille flashback! Ja siinä on teille. Homma ratkaistu. Miks en käyttänyt tätä lamppua? Tää pää noille. Mitä tuolla on? Miks näitä lamppuja on näin törkeästi? Pitääkö kaikki lamput saada yhtä aikaa syttymään päälle, vaikka tuleekin ötökkö? Mä en tiedä. Sytytä se. Tuolla sammuu jo, ei näitä voi mitenkään kaikkia sytyttää. Mitä tää peli on? Nyt on. Musta tuntuu, että me laitetaan olemaan ehkä lähellä sitä kaivosta. Mä tulin tähän, mihin mä jätin tän aseen. Mä kiersin ympyrän. Tuolla on vettä. Ei oo. Onko? Nyt on hämärää. Mä kiersin ympyrän. Mitä helvettiä? Mikä se on? Nyt ollaan hukas. Virallisesti ollaan hukas. Tää kiertää vaan ympyrän eikä mihinkään pääse. Eikä tonne kyllä kannata mennä hyppäämään. Pitääks sinne hypätä? Missähän mun viimeinen checkpointti? Mä en todellakaan halua checkpointtiin.
Eihän siinä oo mitään järkeä, että mä tonne hyppäisin. Mikäs valo tuolle hohtaa? Tännehän pääsee. No niin, ollaan reitillä ehkä taas jälleen. Ding. Yes. Oh. Noin puoli tuntia on pelattu. Jatketaan. Hei! F! Mä kerran painaa F. Mikä siellä paukkaa? The dark presence was moving ahead of me in the same direction I was going. A cold feeling settled itself in the pit of my stomach. Was it going for Alice? Nyt ei kuulostanut hyvältä. Mitä ristiä täällä on pystyssä? Hautausmaa. Checkpoint. The graveyard shift may cause cancer. Onks tää? Ei. On se! Oh shit! Dude! Oh shit! Nyt on paha kohta. Ei, mitä mä painan? Hei, mitä mä teen? Siinä sulut. Mä en näe sitä. Tuolla. Parannu. Hei saatana, mihin se meni? Fuck! Tule vaan. Tule. Elää, tule. Juhu! Oh. Se oli paha tilanne. Mutta selvittiin. Woo! Use. Valo, aina hyvä merkki. Checkpoint, vitu hyvä merkki. Oh. Mä menin se kartta. Mistä me tultiin? Eikä me täältä tultu. En mä oo täällä ikinä ollutkaan. Jokos alkas pikkusen. The place was dead. A ghost town. Had been for decades, maybe a century. Voi vittu, todellakin on ghost town, vittu! Oi saatana! Ei ois joka jätkä selvinnyt tuosta, että auto lentää päähän ja... Ei tunnu missään. Voi, lataappas energiaa vähän nopeammin, please. Voiko siellä talossa? En minä sinne lähde. En. Tää sortuu tää paska. Musta tuntuu sille. Meinasko se sortua? En mä tiedä. Tuo natisee tuolla kato. Multa loppuu muuten panokset kohti, jos pitäis löytää nyt panoksi. Jostakin reiästä. Missä on mulle panoksia tähän pistooliin? Koska ilman niitä... Olen aseeton. No niin, mihin pitää mennä? Eteenpäin. Ei saatana, nyt vitutta! Kaikki hohtaa ihan vitusta. Mä arvasin, että ne muljuaa. Ei. Räjähä! Kuole! Yes. Oh shit. Latautuuko tämä taskulampu itsestään? Totta kai.
Oho! Räjähä jo! Räjähä jo! Please! Sit se... Ah, yes! Pylväs eteen. Lataan lampuas. Ammu, ammu, ammu! Ja sit tulee toinen päälle. Juokse! Lataa. Ei voi loppua koko ajan lamppu! Ei voi loppua tolleen! Tuu, mä kuolen tähän. Ei, nyt pakko olla paikallaan sen verran, että tulee vähän healttia. Sydän iskee. Ei näytä turvalliselle. Cross the coast. Huhhuh, mitä narinoita ja checkpointti. No sitten jo väliä, jos tuli checkpointti. Ei mitään täällä. Miksi tuonne menee tuollainen keppi? Miksi mä oon umpikujas? Pääseks tästä? Näköjää. Ei. Mä kuolen, nyt mä kuolen. Tämä oli kuolema. Se oli siinä. Mä tiesin sen heti. Fuck! No niin nyt. Ah, tää huone on 100 asteinen, kun mun kone kuumenee. Elikkä tuo räjähtää niskaan pitää olla puun takana. Batteria lampussa. No niin, sitten tän tullu vaan. Räjähä. Please. Ei vittu miten sitkeä. No niin, sit pelataan tätä vastaan. Noin. Sä oot jumissa. Miksi mun batterit kestää vaan näin vähän aikaa? Olipas saatana huono lamppu. Kohta tulee porukkaa kuin sieniä sateella. Cross the coast down. Pigeons. Ja vii vittu. Mä en ota noita kohta enää ollenkaan. Pick up. Avaimet. Mä sain avaimen. Mihin se käy? Tää on ansa. Mä tiedän. Tai luulen tietäväni. Ai se avain kävi tähän. Kumikengät. 4 2. Flaregan ammo. Katoin vaan oliko plyyssi kangasta. Ei. Anything outside of riding is a struggle. I feel ill. I managed to make my way downstairs. Jaas, nyt on joku vitu. Tää on kyllä hyvä tää pumppuhaulikko mun mielestä. Siinä on vitusti panoksia. Ai. Mitäs tää nyt sitä vaihtais niin? Toisaalta nää ampuu ihan jumalattoman kovin. Niin. Tietän tää. Ei sitä huvikseen tohon laitettu. Toisaalta voi olla kusetus. Nyt mä pääsen ilmeisestikin testaamaan. Varjot on. Suuret ja pitkät. Puu kaatuu. Checkpoint. Ja tiedättekö mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että Roitsuvlogs kiittää ja kuittaa. Jatketaan seuraavassa Alan Wake-jaksossa!